Kuinka tukeva lantiolle haarat? Kolme pehmeä, ojenna lantio, erityisesti käsi pehmeä. Pyörittele vuoropuolen olkapäitä tai taaksepäin. Mahdollisimman iso liike. Niska pysyy pitkänä. Sitten ja kumpitikäsi suorana. Iso liike. Pari vielä. Sitten kun kädet eteen. Kiertoja. Puolelta toiseen. Vatsa kiertää. Käden mukana taakse. Edestä. Avaa. Palaa. Ylävirsta, alavirsta, vaan. Toinen puoli. Suoraan ylös, suoraan alas. Ja toinen puoli. Kerrat vielä kaikki suunnat. Sitten näytän sivun tai kumpataan sinne takareisiin, takaketjuun liike. Lantio taakse, selkä suora kaita ja ojenna. Kirilisäys, taita, kumpata, taita alas.